Nyt paket työkappet päälle nopeasti kuule, että tulee siis asiakkaita. Se oli vaikka kuinka mitä? Kauan tota, lomautuksena. Nyt työkappet. Joo, äkkiä käy kuule. Siis, perkele. Tai ei, oikeastaan ei tarvikaan. Mitä helkkaria sä nyt selit? Asiakas. Täällä tulee asiakkaita, ollaan nyt tässä kuule sille asiallisesti, mennään tähän näin. No niin. Jaha, myyäänkö me auto jollekin? Nyt kuule tulee asiakkaita, nyt me myyään kuule kirkollisverolaput. Joo, Laakso kirkollisverolappu ja käteen kuule. Laakso kävi ottaa sitä Finhemsin äijältä rahat pois. Nyt ollaan kyllä sellainen neljä... Ottakaa ruusu äkkiä kuule, huttu se takataskusta kaikki. Huttusilla tuossa ruusuja teille, kun ottakaa me jokin ostaa tuossa päivällä. Nyt ollaan tässä kuule. Ollaan tässä sellainen neljä suoraa, että pitäisi kaikki alkaa laittaa. Hyvää joulua. Mikä se on se ohjelma, mikä on se kolme miestä ja yksi nainen, se, mikä se on? Mitä helkkaria? Gang bang. Two girls, no, one ei cup. Tuo. Ei kun se, mikä se on se, että sit sulla on se, ei kun se, missä se herra A, herra B, herra C. Se on se. Se, mikä se nyt on. Oliko se napakymppi? Oliko se napakymppi? Oli, joo. Joo, kuule. Lotta tulee tänne, niin tässä on napakymppi. Tervetuloa mitä, kuule mitä tähän napakymppiin. Ja aha. Täällä on sitten herra A, herra B, herra C ja herra D. Ja siinähän meillä on juontaja sitten punaisessa kravaatissa. Oot sä niin kuin herra C? En oo. Aha. Mä oon ainakin herra D, tiedätkö kyllä miksi. Jaha, onks mä niin kuin neiti A? Itse asiassa joo, sä oot kuule neiti A ja sä menet ton verhon niinku tolle puolelle tohon. Ok. Sehän no niin, me otetaan kans pari asket justiinsa näin. Noin. No niin. Mauno sä et oo nähny noita miehiä joo, kuule. Joo, en oo. Myös mäkin se sä voit olla se uploadin ja antaa sille katsomus kuule tuon selän takana. Ei, kun joo, niin sä oot se. Lennikalli Taipale. Kyllä. No niin, mikä on Neidon ensimmäinen kysymys näille no herroille? Mitäs? No tota, jos meillä on ensitreffit, niin mihin sä viet mut? No niin, ja lähdetäänpäs kyselemään sitten pojilta tälle verho toiselle puolelle, että tota, mites tota herra A siinä, niin minkälaisen treffit sä järjestäisit ekana? No kyllä me kotaan lähettää semmoselle oikein seikkailuhenkiselle 28 päivää. Vaellusretkelle Urho Kekkosen kansallispuistoon. Todellakin. No, joo, päivää. Mauno tuli linjaa. Jumalauta, majava nyt kyllä vei. Älä nyt sano mitään. Eikö, aavei, tota niin. Aavei nyt peen vastaukseen ihan totaalisesti, että mullakin oli semmonen tuota niin vaellustyyppinen, että vähän tuota niin luontoa kattomaan ja näin. Tähtiä, tähti taivas ja tällä lailla. Entä herra C siellä reunassa? Kaljalle ja pane. No niin, kyllä. Oho. Lotta. No mikä olisi sitten? Mikä olisi sitten herra tota herra A:n kysymys tälle kaunottarelle tällä verran toisen puolella? Joo, vaan se piano soi. Aa, vitu jees. No tuota noin. No on, nyt kyllä pitää kyllä majava pitää. Eikö siis herra A pitää kysyä? Et onko koolla väliä? Pojat malttia. Mulla ei oo väliä. Mä katoin Lottani. Yes. Tää oli B:llekin oli tärkeä kysymys, kun on varmaan kuultu semmonen sanonta, kun B:n pieni muna. Tota niin, niin. Sitten ei sille koolle jo mitään väliä, vaan sille mitä se käyttää. No niin, niin tässä on verho takaa. Tota niin, niin. Täällä on tämmönen napakysymys. Sitten B:ltä on sitten. No niin. B:n kysymys olisi semmonen, että mennäänkö paneen vai pannaanko mene? Tehdään kumpikin. Okei, herra wow. Varsi on vähän semmoinen ronskimpi tyttö tuolla verhon takana sitten. Entä sitten herra C, minkälainen mikä on, kysymys? Mikä on kuppikoko? Mikä on neiti A kuppikoko? Se on semmoinen kuin G. Ei huttuna se on X. No mä en kuullut mikä se oli. G. Laita huuto päälle. Ja sitten niin tota... Herra. Ei herra näy, minkälainen tota henkilö siellä perhotaasilla. Mitäs neiti A sitten? Pojat meitä useet. A vaan sun X. Niin. Ai jaa. Neiti X. No niin, mitäs tota... mä nyt seuraavaksi pojilta kysyisin? Mauno, tota, voi käydä auttamassa, siellä on kuulemma yksi vaan tuossa uudessa ilmoituksessa. Joo, ei no mites, meneekö tämmösset niinku raskas musiikki ja autot?
Kyllä. Mitä se herra B vastaa? Herra B vastaa sillä lailla, että ennen kuin tänne kaupunkiin tulin, niin ajoneuvotekniikan insinööriksi luin itseäni, että nehän on autot on todellakin lähellä sydäntä ja musiikista aika lailla kaikki menee. Ja no niin. Mitä enemmän norjalaisia kirkkoja poltetaan, niin sitä parempi. No niin, tähän kuulostaa nyt tosi hyvältä. Ja mitä sitten tämä herra C täällä reunastaa sitten? No mä kuulen ton B kanssa vähän samoilla kantilla, mutta meinasin sanoa, että mitä enemmän kissoja tapetaan, niin sen parempaa musiikkia. Ja kyllä autot, varsinkin mersut, niin ne on tosi lähellä sydäntä kyllä. Ai no että, niin. Mersu on oikein, kiitos. Entä sitten herra A siinä? No joo, herra A on sillä lailla, että siinä mielessä kun nuo pojat tuossa keskittyy siihen kirkon poltteluihin ja kissojen tapaamiseen, niin herra A keskittyy siihen musiikkiin. Että kyllä no, ihan lapsuudesta asti on ollut kaiken maailman silti no Bonhamit ja Rammsteinit ja perkele mitä kaikkea näitä nyt on, niin niitä on tullut jonkun verran tuotettua tuonne tärjykalvoja vasten. Pistäis kuule Lenni Kalle siellä, että piti semmonen pikkuinen rumpusoolo tähän. Joo, soita Paranoid. Joo, tämmöinen. Mä oon vitu hyvä tässä oot. Joo. Joo, ja... Pitäisikö sun hommanen rummut ennen kuin soit? Ja autosta vielä sen verran, no että niin, se on harmi, että jos versut on herraa on vähän tänne Audi-miehiä. Joo. Otetaan sitten tuot yleisöstä, niin yleisöstä seuraava kysymys. No, herra B lisää vielä sen verran, että koska B on herrankin nimi, niin BMW. Jaha. Semmo. Sieltä tuli yksi miinus. Voi helekkari. Se edelleen kysyi aika pieni munani. Miten katsoi? Herralle. Heiltä vaan kuule, heitä semmonen kysymys tänne kuule katsomosta. Kyllä. Tänne miehille. Sillä kun vähän Lottaa tuntee tossa, niin... Ketää? Herras joudun, ei täällä saanut paljastaa nimiä. Noniin, tripperiina. Mikä? Neiti X. Eli Neiti X. Onneksi sun ääntä ei tunnista kukaan näistä. Onneksi ei. Enkä mä tunnista onneksi noittenkaan ääniä. On ne söpöjä, kun ne on tuossa riviissä kuulee. No, mitä se kysymys nyt oli kuulee, niin päästään eteenpäin ja katsotaan, että mihin matkalle ne pääsi. Onko sä aina nuo kärttyne? Oot Lenni Kalle. Voit saattaa kuvia tästä, niin aina se on noin kärttyne, perkele. Laita tuonne vähän foorumille, että etsitään vähän Neiti X:lle miekkosta. Joo, olikaan mulle tää kysyttävää? Sen takia sä seisot siinä. Jotain sellaista kysyttävää, mistä mä voin niinku sitten samaistua. Hyötyä. Niin, kyllä. Samaistua, joo. Joo, tää onkin hyvä kysymys. Joo. Joo, ei tuu mitään mieleen kyllä. Ja kysynyt jotain. Kysynyt. Jää lähde pois. Täällä on kauhean painostus päällä. No, ota sitten seuraava. Taisi Lenni Kallella mitään kysyttävää sitten. Joo. Finhemsä sitten. Mitä? Joo, Finhemsi on ammattimies, niin ota se. Mä käyn hakkeen sitä. No ottaako se Lenni Kalle nyt niitä kuveja? Niin. Täytyy nyt esittää joku kysymys sitten. Joo. Sä voitte sitten ekaks miehille kysymyksen, mihin ne vastaa, ja sit voit esittää mulle kysymyksen, että saadaan vähän tietää toisistamme jotain. Tää Neiti X rupas täällä ihan niinku juotama tätä keikkaa. No vittu, kun susta huttusesta jo vittu mihinkään. kyllä. Kysykää mieluummin tältä Tullin jätkältä, se varmaan tietää enemmän näistä. Mitä helkkaa? Tullit tietää kaiken. No niin, sieltä tulee Korhonen, niin. Ei vittu. Terve. Tuli, täällä on tilanne. No niin, Huttunen, juonapas tää nyt loppu, ettei mun tarvii. Joo, siis tosiaan, niin haluatko Tulli myös kysyä näiltä herra A, herra B ja herra C semmosen joku kysymyksen, mihin vastaa? En mä nyt. Mitä helvetti? Vittu tuotte... On kyllä paskaa yleisössä. No on! Vittu, näin kyllä vittu keksi. Oletko sä? Joo, no itse asiassa... Kyllä. Pitäisikö mukaan laskuvarin hyppää? Laskuvarin hyppää, katsotaan kohta. Wait, what? What? Otetaan tästä kuvaa sitten. Otetaanko me sitten kuitenkin tuo Jaakko sitten tolle noin? Kato, kun se on tommonen herra... D. Semmonen surprise motherfucker. Herra D. Iso D. Herra iso D. Mä teen protestin tästä nyt heti, jos... Kysytään. No mitä sä luulet, että Mauno tykkäis tästä?
Mitä helvettiä? Kysykää sitten, että mitä herra Aat tekee työkseen? No tässä tota noin kirkolla ollaan, mutta tuolla tota noin sitten niinku ennen kuin tänne kaupunki muutti, niin on ollut tota noin tommosella terästehtaalla vesi- ja öljyhuoltomiehenä. No niin, aita sitten herra CC:t reunasta. No, ai vittu. Ruumishuollon ja tota ruohonleikkuun erityisasiantuntija. Joo, entäs herra P? No, kirkolla ollaan itsekin töissä ja ennen tätä oli ensihoidon ylilääkärinä melkein puoli vuotta ja sitä ennen on vaikka ja minkä näköistä tullut opiskeltua ja tällaista. No niin, siellä olisi kuule lekuri tarjolla iso palkka, kuule, no iso niin, kenkästä setti ja sitten on sitä ruohonleikkuri öljy. Sä ja Pemaria! Muista se! Niin, ai niin, se oli se Pemari miekko. No mutta mikäs? Mietipä nyt, jos puoli vuotta on veetty 700 tikkiä, niin mietipä sitä. Herranjumala. Mä mietin. Siellä ruvettiin jo leijumaan, kuule. Minkä on nyt sun päätös sitten tässä, että kenet sä otat? Herra A, herra B vai herra C? Pitääkö mun näin pienellä päättää? Voi vittu. Joo, kyllä, kuule. Nyt mennään tällä. Niin, siis ettehän sä tässä mitään loppuelämän kumppania tässä valitse. No kyllä mä sanon, että toi yksi herra, se on ollut kaikista lähtien. Jokainen kysymys on ollut semmoinen, mihin hän on vastannut oikein. Niin mä sanoisin, että se on toi herra Herra C. Herra C, niin. Ennen kuin otetaan tämä verho tästä poissa, niin voiko herra A ja herra B ja herra C vaihtaa paikkaa siinä? Noin. No sitten servi kiinni siitä, niin tuupas tälle puolelle katsomaan, että arvaatko kuka oli näistä, niin kuka näistä oli herra C? Tota. Ristus sen tähän pojaa, että on no, aika paljon tuo keikko. Vähän laajemmaksi, niin näkee naamatkin. No niin. Oho! Se ei vissi ollut tyytyväinen. Tää on kyllä kaikista söpöin. Oh. Joo. Liisa, joo. Tulee rillirouska. Nää on vähän rillirouskoja, mut kyllä mä sanon, että tällä on kyllä ehkä ihan vitu hieno asu, niin kyllä mä ehkä menisin tähän kohtaan. No niin, kuule, se oli aivan oikein. Oliko? Voi että. Et onneksi olkoon kuule siitä, niin. Yes. Paska ohjelma. Ota toi ruusu tosta kuule sulle. Joo, ei mitään, sitä kun haistakaa kaikki vittu. Nimenomaan, painutaan vittu. Nyt pitää katsoa. Me lähdetään klubille kattoon tissejä. Joo. Siitä sä kuule, siinä on kirjekuores siinä tolopassa. Ei muuta kuin hei, me lähdetään klubille kattoon tissejä. Joo, lähettekää te maailman ympärysmatkalle, niin me lähdetään Tampereelle, moi! No niin, ja sit... Paskaa ohjelma. Oli kyllä aivan helvetin paskaa ohjelma. Joo. Mitä?